Veikö Seinäjoki heti sun sydämme? Mulla se muutti kyllä jotenkin sillä, että mulla oli elämä jotenkin erilaista ja Helsingin päässä. Että se oli semmoista hektistä. Tää jotenkin veisi tehdä ihan täysin mennessä ja mun ihan elämä alkoi uudestaan täällä. Mitä Seinäjoki merkitsee sulle? No sillä, että kun mä oon 3 kertaa asunut ulkomailla ja mä oon aina vaan palannut sitten Seinäjoelle, niin tää on jotenkin semmoinen kotoisa paikka, että tää on välitön. Siis tänne on helppo tulla, täällä on helppo olla. Mitä sä koet, että teillä olisi työllistäjänä tarjota hakijoille? No meillä on firma sellainen, että kun meillä on yli 90% on markkinasta ulkomailla ja sitten että meidän yrityskieli on englanti, meillä on omistuspohja on englantilainen, että kaveri kuka sitä omistaa on suurin omistaja, niin sitten se, että meillä on selkeästi, lähdetään heti ulkomaille, että meillä on esimerkiksi asennusporukka, meillä on tehtaan porukka, meillä on haetaan tälläkin hetkellä käyttöönottoinsinööriä, niin sitten, että kun meidän nämä isot laitteet ja pienet laitteet kaikki, niin ne pitää viedä sinne asiakkaalle ja niitä kun viedään kaikkialle muille mantereille, paitsi etelämantereille, en tiedä, ehkä sinnekin joskus, mutta että sinne pitää lähteä sitten työporukaan. Me tarjotaan sitä semmoista, me nähdään maailma Seinäjoelta niin ulospäin. Mutta sitten meillä on myöskin sitten tämä insinööripuoli, ja me halutaan siis insinööriä, diplomi-insinööriä, semmoisia, ketkä ei tiedä, että täältä Seinäjoelta löytyy meidän tasosta työtehtävää. Meillä on kyllä tarjota työtehtäviä, meillä on tarjota haasteita, ja me mennään niin lujaa vauhtia eteenpäin, että siitä kyllä ei meiltä lähde, jos meille päätyy joskus. Juuri näin, ihan mahtavaa.